Joo, tässä taas. Haastattelu oli tehty helsinkiläiselle nuorille sinänsä. Ja MTV3 kysäsi tästä tästä väkivallasta. Eli siellä on alettu huolestua niin kuin, no, puukotuksista, ryöstöistä ja kaikista kostokierteistä ja muista. Että tästä olisi kuulemma tulossa Amerikka. Ja no, sehän ei ole kovinkaan hauska juttu siinä vaiheessa. Eli puukkoja ja muita löytyy, pesismailoja ja kaikenlaista. Ja, eli tämä on nyt vähän huolestuttaa ja nuoria sinänsä, tästä kysyttiin, että mitä siellä on tekeillä. Että sen niin kuvaili, että osa nuorista teineistä ei pelkää mitään. Tiedä sitten, mikä siinä on taustalla, huumeiden käyttö tai vaan onko se muuten mieliala sinänsä. Että moni tekee siellä vaan mitä tahansa rahan takia ja haluaa kalliita tavaroita. Kai se, niin kuin joku toteaa, että raha sokaisee. Kaikki tahtoo itselleen jotain sinänsä. Kai se nuori näitä hienot merkkivaatteet ja muut vastaavat. Ja osa on niin kuin näkee, että no, pyrkii pysymään kaukana ja pysymään erossa joistain paikoista. Että se on vähän huolestuttavaa. Jotkut nuoremmat sitten ihailee sitä ja sitten niin kuin puukkoja alkaa olla vähän joka puolella. Siinä on se, että se on, puukko on voimankerroin. Osalle se voi toimia uhkaa, mutta sitten kun kaikilla on, niin se uhka menee pienemmäksi. Sitten pitää osoittaa, että on tahto käyttää sitä. Taidosta en nyt tiedä sinänsä. Ja siitä tulee sitten yleensä melkoista sotkua, ihan kirjaimellisesti välitettävästi. Ja sitten kun porukkoja ja muita jengejä muodostuu, niin se on oikeasti, katso avaraa luontoa. Niin kuin jostain laumaeläinten ja reviirikahakoista ynnä muista vastaavista. Se selittää ihan hemmetin hyvin, mitä on tapahtumassa Helsingissä tällä hetkellä kai sinänsä. Ja Amerikassa tai Ruotsissa oikeemmin sinänsä. Eli ryöstöjä ja muita vastaavia alkaa yleistyä. Ja se alkaa oikeasti huolestuttaa ihmisiä tässä vaiheessa. Ja mitä sitten sanotaan tässä vaiheessa? MTV tulee vähän suoraan, tulee nyt, että vuoden 2015 tapahtuma. Tämä onkin aika mielenkiintoista. Ne niin kuin valtamedia alkaa suoraan sanoa, että se pakolaisvyöry ja siirtolaisvyöry, mikä tapahtuu, on tähän suoraan vaikutusta. Ne ulkomaalaistaustaisia jengejä ja ihmisiä, jotka alkaa nyt olla riesana sinänsä. Ja itse asiassa sama näkyy Amerikassa sinänsä. Nämä on yleensä tummaihoisia jengejä ja muita, jotka on sinänsä. Ja se on kuulemma rasismi on syyllinen siinä. No, jokainen, joka tietää, mitä mä arvelin syylliseksi, niin no, laittakaa IQ ja Country niin kuin hakupalvelu ja katsokaa niitä tilastoja ja tietoja, joita siinä on esitetty. Niin sitten ymmärrätte vähän paremmin, mitä on tekeillä. Ja tämä on aika huolestuttavaa sinänsä. Ja tässä on, että kun merkkivaatteita ja muita, joku juttu oli sinänsä, että joku poika, jolta vietiin tuhansia arvosta omaisuutta. Tässä on siis aika varakas sinänsä perhe, kai sinänsä, kun oli joidenkin mukaan merkkivaatteita, laukkuja ja elektroniikkaa sinänsä. Ja kuulemma 500 euron palkkio joku isä lupasi sinänsä, joka johtaisi näiden ryöstäjien kiinni saantiin. No, eikä se vaikuttaa sinänsä. Mutta tämä on kai sen gangsterielämää sinänsä, jota elokuvissa tai peleissä tai muissahan näkyy, että niillä on hienot vaatteet, koruja ja muita vastaavaa. Millä ne on maksanut sen? En mä nyt usko, että kovinko moni on tehnyt bitcoin-kauppoja tässä aiemmin ja muuta vastaavaa, että sillä olisi rahoittanut. Ja siinä tulee se Ruotsin tilan, huumekauppaa ja muuta. Tai sitten vaan ryöstöjä ja eteenpäin. Ja siitä tulee aikamoista sotkua sinänsä. Ja tässähän on joitakin, kun kysellään osalta nuorista, mitä on, niin tässä oli mitä kuin väkivaltaisuuksia ja muita, niin osa vähän sanoa, että minkä takia kun rautantaseitoin niin ihmettelee, että täällä on poliiseja ja muita vastaavaa aika paljon sinänsä, että mistä tämä johtuu ja muita. No, onko tämä sitten kommentti negatiivinen vai positiivinen sinänsä? No, jos poliiseja on paljon jollain alueella, se yleensä tarkoittaa Suomessa ainakin sitä, että siellä tapahtuu jotain vähän vaarallista, että on hyvä, että partiointia ja muita lisätään, että ne saadaan ne kiinni ne ihmiset. Koska väkivalta, monopoli, tulee jonnekin. Se ei ikinä jää tyhjiö. Ja nyt nuoretkin näkee tästä, ja ehkä se ongelma on vain päässyt niin pahaksi, että valtamedia ei pysty enää peittelemään, sen täytyy jollain tavalla tätä ruveta ihan oikeasti sanomaan. Se muokin hieman yllättävää, että se oikeasti vähän puhuu. Tietenkin vähän kierrellinen tietyllä tavalla, mutta ehkä se on lopultakin, ehkä niiden valtamedian toimittajat, kun ne itse asuu siellä, niiden perheet ja muut, ehkä se rupeaa paine tuntumaan jo ihan omassa ihossa sen verran, että jotain on pakko ruveta tekemään. Ainakin jos ne aikoo työskennellä siellä. Tietysti muuttaminen on jossain vaiheessa sellaista, mutta ei enää pysty siltä sulkemaan silmänsä. Eli tämä meininki nähtävästi on pahenemassa Suomessa. Ja jos uusi siirtolaisvyöry tulee, no,
sitten ollaan niin kuin Ruotsissa suurin piirtein. Ja se ei ole oikein kenellekään enää mikään kiva juttu. Tässä kaikki. Jatko.